mukaan kisan kakkosena ensimmäisellä 86-24. Sitten uutisia nähdyn 3000 metrin kisan aikana heitettiin ensimmäisellä kierroksella kovia tuloksia. Ja näin lähtee Heksin keihäs toisen kerran ja lentää pitkälle, lentää kauan ja on yli 90 metriä! Siinä oli saksalaisen vastaus Jan Selesille ja tämä oli komea kiskaisu. Loistavaa veto. Näin lähtee Heksin veto ja kyllä siinä Ilvekin kertoo, ettei keppi kovin lähelle jää hänen jalkojen juurtaan. Ja yli 90 metriä, siellä se on 92-60. Oma ennätys paranee yli 2,5 metriä.